Moikka! Mä ajattelin tehdä teille niinku lupasin, tai lupasinko, en muista, mut kuitenkin videopostauksen mun joululahjoista. Mulla on osa tossa, mitkä mä teille esittelen, mutta osa on jossain muualla. Mä en löytänyt niitä. Mä voisin esitellä samalla tässä Mä ostin mun oranssit huulet. Mä ostin Ruotsin risteilyltä Ruotsista oranssia huulipunaa. Vitsi, tää muuttuu pimeäksi yhtäkkiä. Niin. Ja ostin oranssia huulipunaa ja punaista. Mulla oli aika paljon rahaa. Mä en ois ikin käyttänyt niin paljon rahaa meikkeihin tai tollasia, mut kun ne oli kruunuja, niin se on eri asia. Vaikka se ei oo. Mä poden ehkä huonoa omatuntoa, niin mä tuuduttaudun sillä, että ne on kruunuja. Okei, huono tekosyy. Mut siis, sit mä ostin Makeup Storen, mun ensimmäinen Makeup Storen meikki, niin kultaista muomiväriä. Tällaista. Ihan vaan, näin tietysti. Ihan vaan sen takia, koska mulla ei ollut vaatteita eikä mitään seuraavan illan biletykseen. Sit mä ostin sellaisen ihanan pitsipaidan ja farkkuhameen, mut Popo ei tykkää. Ne on sen mielestä liian paljastavia tai jotain. Et mä en ois saanut bilettää niistä. No joo, vittu mä lässytän taas kaiken näköistä. Mut joo, niihin lahjoihin. Mä vaan tiiän nauraskelen tälle videolle. Tai jälkeen kun mä oon tehnyt, mä oon aloittanut ton monta kertaa alusta. Tää ei oikein luonnistu. Mut ne lahjat. Mä sain ihan sikana lahjoja. Mä en oo ikinä varmaan saanut niin paljon, paitsi joskus lapsena. Ja sitten ekan mä aloitan siitä, me saatiin Dorikselle toi kiipeilypuu. Se on sellainen ihan sikahieno. Sellainen, onko siinä nyt 3 kerrosta ja putkiloja ja kaikkea mahdollista sellainen. Ompelit ja vempeleet. Niin se oli ihan sikamakea lahja, koska meillä ei ollut vielä niinku, mä menen vähän taaksepäin. Niin, meillä ei ollut vielä oikein varaa ostaa sille kiipeilypuuta, ja sitten kun me ei olla tiedetty meidän tulevaa kämppää ja sen sisustusta ja väriä, niin ei olla viittitty ostaa, jos olisi ollut varaa, tai on meillä varmaan varaa ollut kyllä. Mut siis noin sen takia ei ole vielä hankittu, ja toi oli ruskea ja toi oli tosi buenos. Kiitos. Mutta joo, mä yritän esitellä nää nopeasti, koska Popo tekee salaattia ja meillä on ruoka. Ja sitten muutenkin näistä tulee aina jotain 20 minuuttisia ja sit nää lataa 1000 vuotta meidän netillä, eikä voi katsoa mitään ohjelmia. Mut joo, elikkä tässä tällainen norsusormus. Se on ihan, mä sain sen Pobolta. Ja sitten tän mä sain Pobolta, tää on mun ehdoton lemppari. Tää puinen koru mulla oli aikaisemmin sellainen ihompi, mutta se meni rikki. Elikkä tää oli ihan en tiedä mitä, mut siis hyvä. Ja sitten muumimuki. Nää on näitä emalisia. Mä kerään muumimukeja, näitä toisenlaisia ja tämmösiä. Elikkä pikkumia. Ja haisuli. Että nää kuvastaa mua. Kiitos siitä. Ja sitten teitä. Ja sitten mä ostin kanssa meille yhteisiä lahjoja, mitkä mä halusin itselleni, niin mä laitoin ne yhteiseksi. Tällaisen. Vitsi, tästä tulee kyllä huono tästä valosta. Ehkä mä laitan vaan kuvat tai jotain. Ehkä te saatte jotain selville. Elikkä tää on ootas mä erän teille. Ei sit oo kyllä parempaa. No kuitenkin. Tuolla on mikä tää on Buddha-korrurasia. Tää on aivan ihana. Ostin sen Indiskasta Tukholmasta. Lakanat. Ne on ihan sikamakeet kuvioa. Ne näyttää tummilta, mutta ne on vihreitä. Täällä on vihreitä ja harmaita. Niin.
Niin tämmöset, nää oli ihan sikakalliit. Kuulemma, en tiedä, että ei yhtään odotettu, että me oltais saatu nää, mitä katsottiin. Niin meille molemmille tällaiset ja ne odottaa uutta kämppää. Tuolla on muuten toiset uudet lakanat, mitkä ei, tai ei ne uudet on, mutta ne ei oo ollut vielä käytössä noin Marimekko. Mä sain toivotusti kotitöppöset. Näihin tulee vielä rusetit. Sitten mä sain tällaisen puurasian. Jotta se näyttää tuolta vähän siistiä. Mut siis tällaisen. Täällä on nyt jotain askarsveluhiekkaa, mutta mä en tiedä vielä mitä siitä tulee. Tän kuvioiset oleskelupuvut, tällaiset fleece-puvut, kotipuvut, molemmille samanlaiset. Yhteiset samanlaiset verkkotakit vai tuulipuvut, mitkä niitä sanotaan. Tuulipuvut. Itse mä sekoilen taas. Mut siis 3 Nirvanan levyä. Nirvana Sliver. Tällaista ei minulla ollutkaan. Te näette sen väärinpäin. Minä näen sen oikeinpäin. Mut siis. Ja sitten tämä Nirvanan levy. En jää nyt lukemaan ja tunnistaa ketkä kuuntelee. Ja tämmöinen kunnon fanina. En ollut ikinä edes nähnytkään tällaista. Eli no joo. Mä en oo kuunnellut Nirvanaa pitkään aikaa. Vitsi mä yritän koko ajan katsoa tohon kameraan eikä tohon ruutuun, tosi häiritsevää. Sitten mä sain tällä näitä Oriflamen Natura Secrets sarjaan kuuluvia saippuoita ja muita hygieniatuotteita. Ne on aivan, mä tykkään niistä hirveesti. Ja käsirasvaa ja mitäs muuta meillä oli. Me saatiin kartsatupakkaa, konvehteja tietenkin mitä aina saa. Sitten mä sain auringosta tollasen vaaleanpunaisen lyhdyn, mut Essi meni eilen jo ripustamaan sen tonne seinälle. Mut mä laitan kuvaan, koska se on nopea. Ja sitten tällaisen mä ostin meille. Tää on tällainen rasi. En kyllä tiedä mitä tähän laitetaan, mutta se oli hieno. Se oli hieno. Muista mä laitan kuvia. Mut ei tästä nyt varmaan hirveästi kiinnosta mitä mä oon saanut joululahjaksi, mut mä en keksinyt mitään muuta videopostausaihetta. Mä haluaisin tehdä jonkun, nyt kun mä taas innostuin postaamaan, niin mä haluaisin, ja mulla on paljon valokuvia tänäänkin ollaan otettu, kun mä oon käynyt shoppailemaan ja taas jakso laittautuu pitkästä aikaa. Käytiin tänään Holvissa teillä, tai oikeastaan kaakaolla ja kahvilla kavereiden kanssa pelaamassa korttia samalla ja tälleen. Muuten me ei nyt ole tehtykään. Essi hävisi kortissa, joten se siivoo Doriksen vessan. Haha, ja sitten nyt se tekee meille salaattia. Että mä saan tehtyä tän ihan rauhassa. Ja sitten mä ajattelin, että nyt kun on tullut 50 vitsi mä hytkyjä tässä. Vitsi. Niin, mä nolaan itteni tässä videolla taas, mutta ja koko aika mä en osaa olla tässä luontevasti. Ehkä mä nyt rentoudun. Noin. Niin nyt kun on tullut 50 lukijaa, okei teitä on ollut enemmän kuin 50, kun se on vaihdellut tässä, miten mä oon postannut. Tai miten ihmiset on sit, nyt mä oikeesti yritän. Niin miten ihmiset on sitten lähteneet. Mikäköhän toi oli. En yhtään tiedä. Mutta niin. Et nyt kun teitä on 50 lukijaa, niin mä haluaisin tehdä jonkun erikoispostauksen. Että minkälainen se voisi olla. Mitä te haluatte tietää musta tai mitä te haluatte nähdä tai mitä te tahdotte minusta. Et laittakaa mulle ideoita. Mulla on pää ihan tyhjä, mä en keksi mitään mitä mä teille näyttäisin. Mun vaatekaappi on sotkunen. Ja kämppää en halua esitellä vielä anteeksi vaan kun ei ole se meidän oma kämppä mikä on sitten sisustettu niin halutaankaan tää meidän solu.
Niin, mä odottelen teiltä jotain ehdotuksia. Jos ei niitä tule, niin mä varmaan keksin mitään. Voin mä yrittää. Mut joo. Tää oli nyt tässä. Mä menin syömään salaattia ja katsomaan ehkä jotain elokuvaa. Ja nyt mä rupesin puhua jotenkin oudosti. En mä saa yhtään luontevasti olla tässä. Niin. Ja sit mä katon koko aika tonne. Niin. Mut mä esittelen teille mun soppaukset joku toinen päivä. Mä sain 20 € lahjakortin H&M myös. Ja niin. Laittakaa mulle, nyt mä lopetan tämän. Laittakaa mulle ideoita ja sitten hyvää uutta vuotta. Sitä mä muuten sanon, hyvää uutta vuotta kaikille. Kohta on uusi vuosi. Ja sitten alkaa uudet kujeet. Ja keväällä valmistuu. Tää menee taas ihan ihmeeksi. Mut joo, heittäkää mua ideoilla ja hyvää uutta vuotta. Ja tässä tää oli. Hei hei, moiksu.